Eli hyvää iltapäivää kaikille. Terveisiä väestökyselyistä tai tiedonkeruista. Käytetään monta sanaa. Ja tässä on Kirsi Wiss, kollegani, on varmasti teille jo tuttu. Ja mun nimi on Hanne Kivimäki. Tullaan molemmat hyvinvointiosastolta ja jatketaan tästä aiheesta, kouluterveyskyselyn hyödyntämisestä ja vähän muustakin. Mä voin varmaan vaihtaa täältä nyt juostaa vuoron perään. Eli ensin kerrotaan hieman pohjaa, jos nämä tiedonkeruut ei ole ihan tuoreessa muistissa, ja sitten päästään siihen, että mikä se meidän varsinainen aihe, eli opiskeluhuollon tämmöinen tiiviste kokonaisuus onkaan. Kouluterveyskysely, kuinka monelle on tuttu? Kuinka moni on päässyt? Jes, hienoa, eli tuttua kauraa. Lyhyesti käyn läpi kuitenkin nämä yleiset asiat, eli kouluterveyskysely on semmoinen parikymppinen tiedonkeruu 10-20-vuotiaiden hyvinvointia ja terveyttä ja niin edelleen selvitellään. Ja meillä on tarkoituksena tavoittaa kokonaisia ikäryhmiä, tehdä kysely nimettömästi, vapaaehtoisesti, tehdään siellä koulupäivän aikana opettajan valvonnassa. Ja käytännössä tiedonkeruu tehdään tosiaan joka toinen vuosi. Meillä on kivaat valmistelut menossa jo 19 tiedonkeruuseen. Ihan kohta saatte kuntiin ja oppilaitoksiin siitä lisätietoa. Ja juuri niin kuin Tero äsken kertoi, hienosti kuvaili, miten tietoja käytetään, niin tarkoitus on tuottaa just sinne paikallisen tason kuntiin, lautakuntiin, erilaisiin työryhmiin, oppilaitoksiin sitä tietoa päätöksenteon tueksi. Ja sähköisistä raportointijärjestelmistä jo äsken puhuttiin hieman. Siihen on päästy jo pitkälle, jos ajatellaan, että kouluterveyskyselyn tuloksia aikanaan tallennettiin CD-levyillä, niitä lähetettiin kuntiin, sitten päästiin jopa muistitikkuihin, ja nyt ollaan päästy niin pitkälle, että meillä on tämä avoin sähköinen tulosjärjestelmä, raportointijärjestelmä, ja sieltä pystyy tarkastelemaan eri tasoilla tuloksia. Tero esitteli sitä tilastokuution puolta, ja sitten on vielä se toinen puoli, missä on valmiita kuvioita indikaattori kerrallaan. Ja kannattaa käydä katsomassa, lopussa on vielä sitten, jos ette ole vielä päässyt niitä oman kunnan tai oman mahdollisen oppilaitoksen tuloksia katsomaan, niin kannattaa tutustua, ja niiden käytössä mielellämme autetaan. Täällä on sitten kattavuudesta tarkemmin, eli nelosvitoset olivat tosiaan viime vuonna ensimmäistä kertaa kyselyssä mukana, ja mahtava kattavuus heillä olikin. Saatiin lähestulkoon 100 000 oppilasta tähän kyselyyn mukaan. Huoltajat olivat myös mukana ensimmäistä kertaa, ja nyt tulevana tiedonkeruuna me kovasti tsempataan siihen, että saadaan kyselyä markkinoitua huoltajille enemmän vielä, ja saadaan heitä kattavammin mukaan. Eli tämä oli semmoinen ensimmäinen kierros heidän suhteensa, mutta silti ihan kunnioitettava määrä, että yli 35 000 huoltajaa vastasi kyselyyn. 89 lukioilla ja ammatillisilla opiskelijoilla kysely on ollut pitempään. Sielläkin tavoitettiin aika hyvin, mutta tosiaan niin kuin Tero mainitsi näistä tiedonkeruun ongelmista, meillä oli pientä teknistä takkoamista ja tämän eteen on tehnyt tosi paljon töitä. Eli informoidaan sitten tarkemmin vielä sitä, että miten se kysely kannattaa toteuttaa siellä oppilaitoksissa ja on myös tähän järjestelmään tehty parannuksia. Sitten Kirsi, ole hyvä. Kiitos. Pari sanaa TEA-viisarista, joka on tämän esityksen kolikon toinen puoli, eli terveyden edistämisen vertailutietojärjestelmä. Ja sama kysymys, kuinka moni teistä työssään käyttää TEA-viisaria? Hieno juttu. Yhtä paljon nousi käsiä kuin äskenkin. Eli TEA-viisari on vastaavasti sitten kunta ja tässä tapauksessa myös koulukohtaisen tiedon lähde. Eli puhutaan organisaation tason tiedosta. Tämä työväline on kehitetty erityisesti sinne arvioinnin, johtamisen ja kehittämisen tueksi. Ja se kattaa 6 kunnan eri toimialaa. Tuolla on nyt perusopetus rengastettu, koska se on nyt se keskeinen toimiala tämän puheenvuoron näkökulmasta. Siellä ne tiedot, mitä siellä on, niin ne kuvaa erityisesti sitä työn johtamista, resursseja, koordinaatiota ja toimeenpanoa. TEA-viisarin peruskoulukokonaisuus, me ollaan tehty sitä jo monta vuotta yhdessä opetushallituksen kanssa. Parittomina vuosina kerätään tietoa ja se kuvaa sitä työtä, mitä kouluissa tehdään oppilaiden hyvinvoinnin ja terveyden, toisaalta yhteisöllisen toimintakulttuurin edistämiseksi. Ja kattavuus on vain kasvanut vuosien varrella niin, että tuo viimeisin tiedonkeruu, niin se
käytännössä tarkoitti, että 88% meidän koko Manner-Suomen peruskouluista toimitti tiedot, ja näin ollen se tarkoittaa 89% oppilaista, 99% kunnista, eli aika kattavasti tietoa sieltä löytyy. No mikä on sitten tämä opiskeluhuollon indikaattorikokonaisuus? Me ollaan tänään kuultu kaikenlaisista indikaattorikokonaisuuksista, onko ne saatavilla samasta tietolähteestä, linkittyykö ne toisiinsa. Tämä ei ole mikään sillä tavalla uusi juttu, mitään uusia indikaattoreita emme tuota, emmekä luo, vaan tarkoituksena on se, että samasta näkymästä, yhdestä järjestelmästä tulee näkyviin sekä kouluterveyskyselyn perusopetuksen tiedot että TEA-viisarin tiedot. Niin, että ne tulee sitten, kun tämä järjestelmä on täysin valmis, loppuvuodesta tämä julkaistaan, niin siinä vaiheessa ne tulee ensimmäistä kertaa sinne kouluterveyskyselyn tulosten kohtaan. Ja sieltä näitä asioita voi tarkastella, ja se on yhtä lailla maksuton raportointijärjestelmä. Ja vielä kysymys, miksi? Niin puhtaasti siksi, että opiskeluhuollon arviointi on myös lakisääteinen tehtävä, ja me ollaan toivottu, että samasta paikasta voidaan katsella kahta eri asiaa. Ja kokonaisuuteen tulee, sinne on tehty 7 teemakokonaisuutta, jonka aina voi valita teemakokonaisuuden. Voi esimerkiksi valita sieltä tuon terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen kokonaisuuden, ja kun sen valitsee, sinne tulee lista indikaattoreita, jotka ovat toisaalta kuvaavat sitä, miten meidän peruskouluikäiset oppilaat voivat, ja toisaalta kuvaavat sitten sitä asiaa, että mitä siellä kouluissa on tehty tämän asian ympärillä. Mitä siellä tehdään oppilaiden hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi? Me näytetään teille sitten kohta tästä vielä muutama esimerkki. Mennäänkö, Hanne, siihen? Ja tämä todellakin järjestelmä ei ole vielä valmis. Me oltiin kesällä vielä hyvin varmoja siitä, että tässä päivässä me voidaan täysin valmis järjestelmä teille näyttää. Mutta ihan niin vielä ei olla, mutta loppuvuodesta tulee, niin sitten päästään. Nämä on todellakin alustavia esimerkkejä. Me ollaan tehty leikkaa liimaa työtä. Eli ihan jos sitten kun se järjestelmä on valmis, jos ei ihan tämän näköisiä tule, niin siitä se johtuu. Ja hyvin lähelle tämän näköisiä kuitenkin ne ovat. Ja sanotaan vielä, että suunnilleen 50 TEA-viisari-indikaattoria, noin 50 kouluterveyskyselyn indikaattoria on samassa paikassa yhdellä kertaa. Eli tässä on nyt terveellisten elintapojen edistämisestä muutama nosto. Eli kouluruokailusta ensin. Tähän on laitettu 8-9-luokkalaisten osalta, ei syö koululounasta päivittäin, eli on kysytty nuorilta, kuinka usein syöt seuraavia aterioita, ja siellä on esimerkiksi koululounas, ja he on kertoneet sen oman kokemuksensa ja mielipiteensä sitä asiasta. Ja sitten toisaalta se, että miten sitten niissä kouluissa, oman kunnan kouluissa, on sitten sitä kouluruokailusuositusta noudatettu, ja sen saa sitten erikseen, tuolla on nyt yläkoulut ja yhtenäiskoulut, eli miten se suosituksen noudattaminen toteutuu. Ja koska meillä kyselyssähän on mukana muitakin kuin niitä 8-9, niin meillä tietenkin tässä on myös 4-5, riippuen siitä, että onko indikaattori sellainen, että sitä on kysytty myös näiltä pienemmiltä. Eli liikunnan osalta on kysytty, kuinka usein harrastaa liikuntaa vähintään tunnin päivässä. Ja lapset ja nuoret ovat saaneet sitten valita sen, että kuinka monena päivänä näin tapahtuu. Ja tässä nähdään se arvio heidän osaltaan, eli 4-5 liikunnallisuutta on enemmän kuin 8-9. Ja sitten toisaalta, mitä kouluissa voidaan tehdä, että koulupäivään tulee lisää liikuntaa? Tässä on nyt esimerkkinä, kouluissa on pitkät liikuntavälitunnit käytössä, niin tuolla voidaan tästä jo todeta, että yhtenäiskouluissa reilussa 70% koko maassa näin toteutuu. Eli voidaan miettiä sitä, että mikä edistää sitä lasten liikkumista. He viettää pitkiä aikoja kouluissa, niin mitä koulu voi tehdä, että sinne päiviin tulee lisää liikuntaa. Tämä on yksi esimerkki. Ja monet kysymykset 8-9 on toki samoja, mitä on toisen asteen opiskelijoilla, ja sitten myöhemmin saadaan sinne tulospalveluun vielä toisen asteen osalta näitä indikaattoreita. Nyt ensin tulee nämä perusopetuksen osalta. Sitten liikuntaa vähän lisää, se on tärkeä aihe. Eli TEA-viisarin osalta tässä on vielä toinen. Tässä on vielä toinen, eli jälleen sitten toinen vaihtoehto, että mitä muuta siellä kouluissa voidaan tehdä. Voidaan esimerkiksi aktivoida oppilaita koulumatkaliikuntaan, ja nämä kokonaisuudet, mitkä täällä on, niin nämä on suoraan sieltä Liikkuva kouluohjelmasta. Ei mitään uusia juttuja, vaan sellaisia, mitä jo nyt kovasti kouluissa tehdään.
Sitten päihteistä, tupakoinnista. Päivittäistä tupakointia on kysytty 89:ltä ja Parinata Astea Viiserin tulos. Eli se, että me ollaan todettu ja myös tutkimuksella osoitettu, että kun kouluissa on tietynlainen tupakkapolitiikka käytössä ja tiettyjä asioita, se on näiden peruskoululaisten kanssa myös lakisääteinen juttu, niin toisaalta voidaan miettiä, että mistä se johtuu, että toisissa kunnissa koululaisetkin tupakoi enemmän kuin toisissa, niin voidaan miettiä sitä, että millainen on se koulun seurantamenetelmä siihen, että käyttääkö oppilaat tupakkaa kouluaikana ja tupakkatuotteita ylipäätään. Kyllä. Ja pienempien lasten osalta on kysytty vähän eri tavalla tätä asiaa. Heidän elämänpiirinsä on hieman erilainen kuin nuorilla. Ja on kysytty sitä, että onko käyttänyt jotain tupakkatuotetta, sähkösavuketta, nuuskaa tai tupakkaa. Ja tässä on heidän prosenttinsa taas Tea Viiserin tulos rinnalla. Ja toisaalta sitten se, että onko siellä koulussa yhteinen sovittu kirjattu käytäntö siihen, että miten sitten puututaan, jos havaitaan sitä tupakkatuotteiden käyttöä. Ja se tupakkatuotteiden käyttö esimerkiksi tässäkin, että miksi se kirjallinen sovittu yhteinen käytäntö on tärkeä, se on ihan puhtaasti jo siitä syystä, että kaikille on selvää, miten meillä toimitaan. Ja yhteenvetona. Eli meillä puhutaan paljon siitä, että tietoa tarvitaan päätöksenteon tueksi. Me kuullaan myös siitä, että puhutaan tämmöisestä sanaparista kuin tiedolla johtamisesta. Mitä se sitten konkreettisesti voisi olla? Tuli hyvin tuossa Teron esityksessä esille puhtaasti se, että se ei riitä, että meillä on paljon tietoa. Me saadaan sitä omista tietojärjestelmistä, kansallisista erilaisista selvityksistä ja tiedonkeruista. Mutta kun me saadaan se tieto, niin meidän on tärkeää tehdä niiden tietojen pohjalta niin sanottu tarveanalyysi, tehdä ne havainnot, missä meillä mennään hyvin, miten meidän oppilaat voivat, mitä meidän pitäisi kehittää, mitkä on ehkä niitä, myös niitä huolenaiheita. Ja toisaalta miettiä sitä, että mitä meillä on jo tehty kunnassa ja siellä kouluissa, mitkä asiat on hyvin, mitä tulisi kehittää. Ja puhtaasti sitten myös raportoida näistä tiedoista. Siitäkin me kuultiin. Eli raportoida eri tahoille. Ja hyvin tärkeitä on myös itsenne oppilaat. Heille on hyvin tärkeää myös raportoida näistä tiedoista. Ja sitten tämmöinen kansallinen ehkä lopetus ja ajatus vielä ylipäätään, eli se, että sinne opiskeluhuoltoon, niin kuin kaikkiin muihinkin asioihin, sinne tarvitaan sitä yhdenvertaisuutta ja tasapuolisuutta. Ja jos me ei, jotta se toteutuu, niin meidän täytyy huomioida ne tarpeet ja pystyä vastaamaan niihin ja katsoa ne kehittämiskohteet ja vahvuudet. Kiitos.